Tässä tutorialissa tullaan tekemään pienimuotoinen tekstiseikkailupeli. Todella yksinkertainen ja simppeli. Ja käytetään siinä vähän konsolia hyväkseen. Ei tarvitse kun nopeasti tulostaa tuohon konsoliin. Ja mitäshän mä oon nyt tehnyt? Mä oon tehnyt HTML-dokumentin nimeltä index.html. Laittanut headin metacharsetin UTF-8, jolloin se tarkoittaa sitä, että ääkköset toimii. Ja sitten mä olen yhden muuttujan tänne määritellyt nimeltä pelaajan nimi, seikkailija suuri. Ja käytän semmoista komentoa tässä, mitä tullaan käyttämään muutamaan otteeseen, kuin console log, joka siis tulostaa tekstiä, tulostaa konsoliin. Ja siihen mä oon kirjoittanut pienen tämmöisen esimerkkilauseen. Se voi teillä olla ihan mikä vaan. Tässä näin mä käytän mun määrittelemää pelaajan nimeä ja yhdistän, katenoin sen tuohon mun tekstiin, mun merkkionoon, jolloin se tulostuu sinne. Ja mennäänpäs nytten Firefoxiin, avataan tosta right-clickillä Inspect Element Console. Ja siellähän lukee, tervetuloa mahtavaan seikkailuun, seikkailija suuri. Eli se mun laittama nimi tulostuu nyt sinne konsoliin. Eli right-clickillä Firefoxissa esimerkiksi Chromessakin löytyy tämmönen konsoli. Right-click Inspect Element sieltä konsoli päälle. Sitten takas Sublime Text 2. Nythän meillä on tää pelaajan nimi tänne kova koodattuna. Oishan se kiva, jos me saatais ite laittaa se pelaajan nimi. Caps Lock. Prompt. Anna seikkaijallesi nimi. Noin. Nyt me tehdään semmonen ikkuna, mihin tulee tekstikenttä, mihin käyttäjä pystyy laittamaan oman nimensä ja mennään kokeilemaan. Noin. Anna seikkailijalle nimi. Sieltä tulee seikkailijalle nimi Yrmy, Kyrmy ja otetaanpas muuten se konsoli nyt vieläkin auki. Noniin. Tervetuloa mahtavaan seikkailuun. Yrmy, Kyrmy. No, tossa siis promptilla saa käyttäjältä syötteen. Mutta otetaanpas jotain muutakin syötettä sieltä. Otetaan pelaajan elämäpisteet. Elämäpisteet. Prompt. Ihan samalla promptilla. Anna seikkailijalle. Se on hieno sana. Seikkailijalle. Käytään sitä. Elämäpisteet. Mennäänpä kokeilemaan. Firefox. Päivitys. Nyt se on vaikka koira. Anna seikkaillesi elämäpisteet. Noin. Se ei tulosta vielä minnekään, mutta mennäänpä kokeilemaan, että mitä sillä voi tehdä. Me halutaan varmaan elämäpisteet kuitenkin jonkinlaiseen rajoitukseen. Laitetaan elämäpisteet 1-10 välille. Ja jotta me pystyttäisiin tarkistamaan se, niin meidän pitää tehdä while loop, jolla tarkistetaan, että käyttäjän antama luku on 1-10 välillä. Eli while elämäpisteet on pienempää kuin 1, tai elämäpisteet pelaajan noin suurempaa kuin 10, niin pysy loopissa. Eli kun elämäpisteet on alle 1 tai elämäpisteet on yli 10, niin mene loopiin. Loopissa pysytään niin kauan, kunnes elämäpisteet annetaan oikein. Nyt me muutetaan pelaajan elämäpisteet, promptataan uudelleen. Prompt virheellinen luku. Anna seikkaillesi elämäpisteet uudelleen, juuri näin. Uudelleen. Eli nyt me tallennetaan jo määriteltyyn muuttujaan uudestaan käyttäjän antama syöte. Ja sitä käyttäjän antamaa syötettä kysellään niin kauan, kunnes se annetaan oikein. Anna seikkailijalle nimi. Iiro. Anna seikkailijallesi elämäpisteet. Nyt annetaan liikaa pisteitä, niin katsotaan mitä tapahtuu. Virheellinen luku. No annetaan alle 1. Virheellinen luku. Nyt annetaan 5. Ja sitten taas konsoliin tulee tuo tuttu vanha tarina. Noin. Käyttäjän syötteen tarkistus on mahtava, mutta valitettavasti se ei kyllä toimisi niin,
että jos sä annat sinne tekstiä, se sen hyväksyisi, mutta ei välitetä tässä vaiheessa siitä. Seuraavaksi me voitaisiin alkaa katsoa, että mitä sitten tapahtuu. Tässä tekstissähän lukee, että suuri taistelu alkaa. Mehän voitaisiin tehdä se taistelu. Laitetaan semmonen muuttuja. Taistelu paalla. Koodataan nyt suomeksi, kun kerran puhutaankin suomea. Taistelu päällä. Ja se on boolean, eli true false muuttuja. Ja laitetaan se true. Taistelu päällä. True. Ja tehdään taas while loopi. While taistelu paalla. Noin. Eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä nytten. Taistelu päällä on laitettu trueksi. Niin while loopissa pysytään niin kauan, kunnes tämä on true. Nyt se loppuu heti, kun mennään while loopiin. Loopissa ei siis tapahdu vielä mitään. Nyt mä vähän kopioin täältä mun alkuperäisestä tekstistä, että päästään vähän nopeammin tähän. Mennäänpä yksi asia kerrallaan. Meidän pitää tehdä semmonen 1 ja 0 tekevä laskuri, tai generaattori. Ja se tallennetaan semmoiseen muuttujaan kuin osuuko. Eli käytämme semmoista kuin math floor, joka tarkoittaa pyöristystä. Math floor pyöristää kaikki alaspäin. Eli 0,9 on 0, 1,7 on 1 ja niin edespäin. Ja sen jälkeen käytetään math-luokan random-funktiota tuottamaan meille liukuluku. Math random tuottaa 0-0,999 väliltä luvun, ei siis 1. Ja me halutaan siis tässä tuottaa aina joka kerta 1 tai 0, jolloin me kerrotaan tää 2, jolloin siitä käytännössä tulee luku 0 tai 1,9 siltä väliltä, joku tommonen. Mutta sitten kun se pyöristetään, niin sehän pyöristyy aina 1 tai 0. Ignorataan nää hetkeksi ja tehdään semmonen if-lause. Eli osuuko, if osuuko, joka on siis käytännössä true tai false, koska se on 1 tai 0. If osuuko, eli jos osuu, aina päästään tänne, jos on true, ja else. Noin, if osuuko. Jos osuu, mennään tähän, ja kirjoitetaan konsoleen. Konsolilog. Osuit lohikäärmeeseen. Konsole. Lohikäärme osui sinuun. Sitten katsotaan, miten toimii. Mennäänpä Firefoxiin. Anna seikkailijalle nimi. Örmy 10 elämäpistettä. Osuit lohikäärmeeseen. Eli käytännössä nyt tuli 1 siitä meidän generaattorista. Ja jatketaan eteenpäin. Eli käytännössä joka kerta nytten tässä tehdään osuuko. Jos tulee 1, niin osutaan. Jos tulee 0, niin ei osuta. Ja sitten tapahtuu tämä lohko. No, jos osuu, niin mehän halutaan tehdä jotain damagea lohikäärmeeseen. Siihen me ollaan tehty tämmöiset muuttujat jo valmiiksi. Tässä on sama idea, mutta nyt tehdään vähän enemmän. Eli pyöristetään alaspäin math randomin antama liukuluku, joka kerrotaan 5 ja plussataan 1. Tämä tuottaa meille 1-4 väliltä luvun. Ja sama tässä. Eli pelaaja tekee joka iskulla aina 1-4 damagea. Seuraavaksi me tehdään myös lohikäärmeelle sama. Lohikäärmekin tekee saman verran damagea. Näitä lukuja sitten itse muuttaa. Ja ollaan myös luotu tähän lohikäärmeen elämäpisteet. Niin kuin aluksi tehdään pelaajan elämäpisteet, niin tehdään lohikäärmeelle ihan samalla lailla. Ja lohikäärmeellä on 4 elämäpistettä vain. Ja sitten meidän pitää vielä tehdä muuttujat pelaajalle tehty vahinko ja lohikäärmeelle tehty vahinko. Tässä on aina loh. Mä oon lyhentänyt sen. Todella huonosti nimettyjä muuttuja. Mitä me tehdään on, me tehdään se vahinko, minkä pelaaja saa lohikäärmeelle, koska me osuttiin siihen. Loh tehty vahinko
plus on pelaajan tekemä vahinko. Noin. Tämä tarkoittaa siis käytännössä tätä Tuo edellinen on sama asia kuin tämä. Eli näin on helpompi JavaScriptissä ja aika monessa muussakin ohjelmointikielessä tehdä. Noin. Eli tallennetaan se lohikäärmeeseen se vahinko, damage. Tehdään sama täällä. Pelaajaan tehty vahinko on lohikäärmeen tekemä. Nyt tehdään vahinkoa, mutta mitään muuta ei tapahdu siltikään. Se muu pitää siis tehdä. Jos me halutaan tietää, että lohikäärmeellä ei ole enää elämää, ja lohikäärmeeseen on tehty vahinkoa jo sen elämäpisteiden verran, niin kyllä se lohikäärme pitää siis kuolla. If lohikäärmeeseen tehty vahinko suurempaa tai yhtä suurta kuin lohikäärmeen elämäpisteet, niin mitäs sitten käy? Kirjoitetaan konsoliin ainakin. Surmaan lohikäärmeen. Ja sit hirveet huutomerkit. Taistelu päällä. Siitä muuttuu false, jolloin luuppi loppuu. Noin. Kopioidaan tästä nyt tämä, niin sen näkee sitten paremmin. Ja tuohon vähän väliä, niin näyttää vähän kivemmalta. Täällä Elsessä siis pelaaja. Tässähän on muuten virhe. Lohikäärmeen tehty vahinko. Pelaajalle tehty vahinko. Pelaajan elämäpisteet. Kuolit. Ja naurataan siihen vielä. Ha. Käytännössä me ollaan aika pitkällä jo. Me ollaan melkein valmiita taistelugeneraattorista. Toi poistetaan nyt tässä, niin while loop jatkuu. Mutta me ei koskaan tehdä uutta osuuko muuttujaa. Eli me ei käytännössä, me aina osutaan tai me aina ei osuta. Jolloin tehdään näin. Eli koska lohikäärme ei kuollut, uudelleen osuuko, otetaan uusi math random. Eli sieltä tulee 1 tai 0. Ja sama rumba tehdään myös, jos lohikäärme ei tapa pelaajaa. Käytännössä meillä on jo jonkinlainen taistelugeneraattori valmis. Mennäänpä kurkkimaan. Anna seikkailijalle nimi. Laitettiinko? Katsotaan. Iiro. Taistelupisteet annetaan 10. Ja siinä meillä on mahtava MMO. Surmasit lohikäärmeen. Me voitettiin. Hieno homma. Tehdään sinne vielä yksi juttu. Me halutaan aina tämmöisissä roolipeleissä tietää, että kuinka paljon damagea me tehtiin. Tehdään se näin. Teit vahinkoa. Pelaajan tekemä vahinko. Pisteen verran. Kopioidaan tosta vähän. Samalla lailla näin. Noin. Lohikäärme teki vahinkoa. Pisteen verran. Okei, sitten mennään kurkkaan taas. Päivitetään. Zoomataan vähän teille kameraa. Anna seikkailijalle nimi. Iiro. Ja pelataan taas helpolla, eli 10 pistettä. Minähän surmasin. Jännää. Mitenhän se surmattiin, kun tein vain vahinkoa 2 pistettä. Mennäänpä kurkkaamaan. Joo, täällä onkin pieniä virheitä. Tossa on oikein. Tässä lukee väärin. Vaihdettu vähän paikkoja. Tässä huomataan, että kun kopioi koodia, niin välillä tulee vähän virheitä. Joo, muutin juuri tämän. Tämän muutin. Pelaajalle tehty vahinko. Noin. Nyt sen pitäisi toimia ihan oikein. Eli mulla oli tässä väärä muuttuja. Se oli täysin väärä. Ja itse asiassa tähän näin tein muutokset. Elikkäs
nyt joka kierroksella arvotaan uudelleen lohikäärmeen ja pelaajan tekemä vahinko. Eli nyt tästä on jotain iloakin. Päivitetään. Anna seikkailijalle nimi Iiro ja katsotaan mitä tapahtuu. Annetaan itselle vaan 5. Kuolit. No niin, nyt tää toimii oikein. Lohikäärme osui sinuun. Lohikäärme teki vahinkoa 5 pisteen verran. Kuolit. Hahaha. Koitetaanpas kerran vielä, jos voitettaisiin. Annetaan nyt itselle 10 elämää. Homma on nyt 10 ja 10. No mun nimi on 10. Teit vahinkoa. Surmasit lohikäärmeen. Hienoa. Noni, nyt on tutorial loppu. Pieniä virheitä iteltä tuli tänne. Antakaa se anteeksi. Mutta aika nopeasti saatiin aikaa tämmönen pienimuotoinen kiva taistelugeneraattori. Ja tätähän sitten voi soveltaa enemmän. Toivottavasti aloittelijoita helpotti. Tai oli edes hauska seurata. Tai muuten vaan. Ai niin. Laitoin vielä tommosen parseintin, kun kuvittelin, että pelaajan elämäpisteet ei toimi, mutta ne näyttäisi toimivan ihan hyvin. Se oli vaan toi mun pieni muuttuja sekoilu. Okei, mä kiitän